Morjesta! Mä teen nyt Fortnite-videon. Ja jos te haluatte jotakin muuta videota, niin te voitte kommentoida tuon alas kommentteihin, että minkälaisia videoita mä tekisin. No mä voin näyttää mun lokkerin. Mulla on täällä lokkerissa. Mä en tiedä minkälaisessa tää on. Pistetään se. Santadoc. Layers usually Arctic Adelin. Chrome Punk Felina Gaff Krikle Holiday Box Runway Racing Sleet Red Ready Gaff ja Yell Jack. Sitten pikakset. Voin tästä nopeasti nämä pikakset näyttää tästä. Nää ei nää nyt mitään erikoisempia oo. No, tässä on mun pikakset. Mä oon itse käyttänyt tätä Victory läpiä. Ja sitten, no, gliderit. No, ei tääkään nyt mitään kummallisempaa oo. Aika tämmösen perus. No, tämä appa oli aika kiva. Tästä on nyt tullut mun lemppari. Mut mä pistän tähän videon tuon appan. Niin mä oon tätä nyt pistän nopeasti nämä. Ei tää nyt mitään oo. No kenkiä mulla ei ole. Ja jos joku haluaa, niin voi giftaa mulle jotakin. Koska mulla ei oo paljon mitään. Ja mennään Battle Royaleen. Ja tää tietokone on vähän lagi. Saakli kova senssi. Ja näettekö te? Te ette varmaan tästä näe mitään. Saakeli, kun mä en oo ennen tehnytkään YouTube-videota, tehnytkään Fortti-videota tai mitään tämmöstäkään. Mun pitäis omistaa sellainen pidike, mutta ei oo tullut ostettua. Tai mitä nyt tehdä nopeet viritelmät. Ja tää on ehkä maailman
nyt vähän nähdä pimeyttä. Ja tää on maailman Ootteko te nyt sen